Terve, terve. Tässä on ympäri hotellihuoneesta. Otetaan pikku room-raidaus tähän väliin. Eli tässä on pieni eteinen. Täältä löytyy totta kai jääkaappia. Luonnollisesti siellä on vain juotavaa. Tilanne on se, että vahtaaja on painamassa omaa turnaustaan. Suurin piirtein bustaamassa nyt. Tässä on meidän kylpyhuone ja amme. Ja mun oma valmistautuminen menee niin, että kohta mä hyppään tonne ammeeseen ja otan vähän kylmää olutta siihen kyytipojaksi ja rentoudun. Tässä on vähän työpöydän tynkää, sohvaa. Iso sänky mahtuu pyörimään. Taulutelevisio. Tässä on tämä kuuluisa PlayStationi. Mä en itse asiassa ole kattonut tänään, että onko tänne sisään ilmestynyt mitään. Ei oo. Tähän ohjaan ilmestyi mystisesti eilisen päivän aikana. Pokerin pelään pitää syödä. Tilasin huonepalvelusta Caesar-salaatin, niin ei muuta kuin purkataan. En ole itse kattonut mitä täällä on. Tää näyttää aika hyvältä. Ei voi valittaa. Soosejakin on vaikka miten ja paljon. Myös iso osa valmistautumista on tämä. Tässä on pullo jaloviinaa. Pienessä muovipullossa piimää ja jalonpiimä shotti toi voiton viime kerralla, niin ei muuta kuin tehdään sama nyt. Tää on hyvin, ei nyt hirveän mieltä ylentävää. Katsotaan saadaanko me tää jalonpiimat mulla auki. No niin, sitten pannaan sinne vähän tujautusta. Ja näähän ei sotkeennu yhtään yhteen, niin ei muuta kuin sotketaan ja katsotaan miten mehevä tästä tulee. Noin. Eli tässä on tulevan voiton salaisuus. Vahtaaja tosiaan äsken S-jätkälä pokkas kymppiparia päin ja ei osunut flipissä ja sinne jäi muutama hassu merkki. En ole kattonut, onko bustannut sen jälkeen. Tämmönen huone tässä ja pari tunnin päästä pitää sitten lähteä valmistautumaan pelaamaan, niin mä otan sitä ennen ton salaatin ja lämpimän kylvyn ja jalopiimäsotin ja sitten lähdetään näyttämään paisteille, miten Suomi-poika painaa.